Tämän kassin omistajalle tiedoksi, että Alavintien ja Outokummuntien risteyksessä oleva metsikkö ei ole jätteiden lajittelupiste eikä kaatopaikka. Ole hyvä, hae kassisi pois ja lopeta luonnon roskaaminen. Tämähän ei ollut ensimmäinen kerta. Käsittämätöntä ajattelemattomuus. Meillä päin penkat täynnä kahvimukeja, pizzalaatikoita, energiajuomatölkkejä jne. Liekö asialla turistit vai vain ohiajajat, jotka luulevat, ettei täällä korvessa kukaan asu eikä välitä? Niinpä. Tuossa on usein pitkin Outokummuntien pienarta pikaruokaraflojen pusseja ja pakkauksia. Jännä, miten ne pussit mahtuu täytänä mukana kulkemaan, mutta ei tyhjänä roskikselle asti. Tuossa pienessä metsikössä on usein näkynyt vastaavia kasseja kuin kuvassa, selvästi roskapusseja. Joku tai jotkut heittää siihen jätteitänsä, siis ihan toistuvasti. Ihmettelen, jos kukaan muu ei ole huomannut. En ainakaan ole kuullut, että kukaan olisi asiaan puuttunut. Tuo häpeilemätön kassin nakkaaminen keskelle hankea on sen verran törkeää välinpitämättömyyttä, että tuolle touhulle täytyy saada loppu. Järjestän tarvittaessa paikalle piilokameran, jos syyllinen jälkiensä siivoaa ja touhua lopeta. Tyhmää! Joka puolella on kuitenkin taloroskikset ja rivien kerrostalossa ihan lajittelupisteet. Kaiken huippu oli toissa kesänä, kun joku ohiajaja oli käynyt paskalla meidän pihatiellä. Nätisti oli serlamytyt ojanpenkalla. Suunnittelin kyttäväni Ritsan kanssa pusikossa ja taidan se vielä toteuttaakin, jos homma jatkuu. No justiinsa! Napakka Ritsa kun on, niin kyllä se paljassa kankussa tuntuu, kun kivi napsahtaa. Hei, väripanos olisi hauska. Miettimään saattaisi kyllä sekin pistää, jos kävelisi pokkana viereen ja tarjoisi paperia. Kakkapussin tarjoaminen olisi kyllä tarpeellisempaa, jos sitä paperia kykkijällä itselläänkin on. Taisko se on hyvä lahja, kun sen oikein käyttää. Ei jaksa kävellä roskikselle. Jos tiedätte, kun käyttää tekee, pussit sen oven taakse kasavaa. Kylätiellä näkee, että joku on käynyt Sortavalassa tupakkakaupassa. Juu, näkee ja muuallakin ympäri kumpua. Riittää sitä viitseliäisyyttä rajan takana käyntiin, mutta ei roskien roskiin laittamiseen. Ei tosiaan luulisi olevan iso homma roskikseen kantaa. Näkyy olevan, kun hangessa edelleen nököttää. Tekisi mieli poimia pois ja laittaa itse sinne, minne kuuluu. Joutuskohan sitä sitten jatkuvasti kuskaamaan toisten roskia omalla kustannuksella? Pitäisi katsoa, olisiko mitään lappua, mistä näkisi nimen. Niin kuskaisi sen tyypin ovelle ja pyytäisi löytöpalkkion. Melkoista penkomista, mutta ihan hyvä idea. Roskapussi pelastettu. Ei voi palauttaa omistajalleen, kun ei ole jättänyt nimeään. Jotain pussista ja sen sisällöstä voi kuitenkin päätellä. Kyseessä on S-ketjun vakioasiakas ja lapsiperhe. Syövät muun muassa Kantolan sokerikorppuja, mutta ovat jättäneet puolet syömättä. Lieneekö parasta päivä jo mennyt? Jouluksi on paistettu itse pipareita. Pohja muutamasta vähän tummentunut. Kahvina on ollut juhlamokka. Luonnonmukaiseen ravintoon pitäytyen on syöty GM-sikanautaa. Lapset tykkäävät Dr. Ötken Paula suklaavanukkaasta, purkit tyhjiä. Roskat saa omistaja hakea parin viikon kuluessa meidän roskiksesta. Ovat kyllä levällään. Sokerikorput ja piparkakut annettiin kanoille. Vähän niin kuin salapoliisihommia. Jännää. Kun luki tätä Olavin kertomusta, alkoi täällä mielikuvitus lentää ja jatkokertomuskin kehittyä mielessä. No kannattaessa tarinassa ainakin oli varmaan tyytyväisiä. On tuolla luonnossakin niitä omia kaatopaikkoja. Mie käyn syksyisin, kesäisin ja keväisin kävelemässä metsäteillä, niin sieltä löytyy jos jonkinnäköistä tavaraa. Makuumäen metsässä oli pesukone, joku kaappi, pikkuroinaa kuljetettu metsään. Eikös kaatopaikalle saa viedä noita kodinkoneita ihan ilmaisin ja uunissa vaikka palaa joku pikkukaappi, kun vähän pilkkoo sitä. Paljon mukavampi olisi luonnossakin liikkua, jos siistiä olisi. Noita paikkoja on useampiakin, mutta yksi esimerkki oli tuossa. Paula, niinhän niitä on. Ihmetyttää kyllä, miksi niitä tavaroita pitää luontoon kuskata, kun samalla vaivalla hoitaisi hävityksen asiallisesti. Sillähän ei ole merkitystä, onko se luontoon viskattu pesukone vai roskapussi. Kumpikaan ei sinne kuulu. Liekko asiantulosta muutosta, kun asiaa pidetään esillä, mutta eipä ainakaan hiljaa hyväksytä. Niinpä. Paljon on noita keräyspisteitäkin, joten ihmetyttää kyllä moinen luonnon roskaaminen. Mie on joskus keräillytkin joutessani tästä Ullalta tienvarresta keväisin talven aikana autosta lentäneitä roskia, näkyvimmät. Ei sitä jaksa ymmärtää, miten ne syötävät ja juotavat mahtuu autoon, mutta niiden tyhjät kääreet ei. Haha, kerrankin jotain hauskaa luettavaa. Ei sillä, että sympatioita ne tää roskaa ja sais, mutta tää neiti vai herra etsivä meininki kyllä huvittaa. Kiitos päivän piristyksestä Facebook.